La Bohème, boheemi elämä, se voisi kääntyä myöskin huoleton elämä. Ei se turhan takia ole klassikko tämä La Bohème. Siellä on näitä elämän suuria peruskysymyksiä. Mitä me teemme elämälle, mikä on elämän arvo, mikä on kauneuden arvo. Kaikki ne asiat tulee tämän La Bohèmen myötä katsojen silmien eteen hyvin konkreettisesti. Onnellisesti päättyvä rakkauskertomus on tietysti sulaisempi, mutta tämmöinen tarina, mikä on traaginen, mikä päättyy Mimiin kuolemaan, pakottaa niin katsojan kuin nämä nuoret henkilöt, jotka kohtaa tämän rakastetun kuoleman, pakottaa katsomaan peiliin, olisinko voinut tehdä jotakin toisin, olisinko voinut estää tämän. Tämä on sellainen suuri kysymys, joka tuo näiden huolettomien nuorten elämään, kun he ovat aiemmin eläneet huoletonta elämää vailla vastuuta, tuo yhtäkkiä elämän välttämättömyyden tämän kuoleman kautta.